Ensiaskeleet ovat ainutlaatuisia. Jotta ne olisivat turvallisia, valitse kävelytuoli, joka on kehitetty yhteistyössä ortopedien ja ergonomian asiantuntijoiden kanssa. Leveä pohja ja 360 astetta pyörivää rengasta takaavat vakauden ja hiljaisen liikkeen myös herkällä lattialla. Tarvitsetko pysähdyksen? 2 jarrujalkaa hoitavat sen heti. 5 korkeustasoa mukautuvat kasvavan lapsen mukaan, ja hengittävä istuin tuo mukavuutta ja tukee oikeaa rytmiä. Interaktiivinen leikkipaneeli sisältää musiikkia, LED-valoja ja kehittäviä leluja. Kun paneelin irrottaa, kasosta tulee käytännöllinen alusta välipaloille tai luoville leikeille. Kompakti kokoon taittuva rakenne, antibakteeriset kankaat ja helposti pestävät osat arjen helpotusta perheille. Turvallinen, hiljainen, ergonominen, koska lapsesi ensimmäiset askeleet ansaitsevat vain parasta.